Kuljetusten Sorvali ja Toni Sorvali Lappeenrannassa. Nuoren poikan vuonna 2005 ostin ensimmäisen tiehoitoauton ja maa-annestoimituksilla ja tiekunnossapidoin lähdettiin liikenteeseen ja 2011 tuli Kesko elintarvikkeet mukaan ja semmoista monipuolista kunnossapitoa ja elintarvikepuolen hommia. Tää on meillä ollut huudesta asti vuokrattuna asiakkaille. Nyt tää on itse asiassa ensi talveksi lähes Tonille vuokralle sitten lumihommia. Muutaman vuoden vanha kone, mutta ihan täyspeli vielä töihin. No saadaan työt tehtyä ajallaan kuntoon aina, et ei, ei tule mitään turhia seisokkeja ja mitä nyt oli viime talvenkin ensimmäistä talvea tästä trukkipalvelukoneita vuokralla, niin kaikki toimii älyttömän hyvin. No kyllä se varmaan, niin jos miettii kuluja kannalta jo, että sulla on se selkeä kuukausihinta sille koneelle, että jos niin lasketaan lumityö tai muuta sopimuksia, niin sulla on se selkeä hinta sille kalustolle, että mihin hintaan sen saat käyttöön ja saat ne työt tehtyä. Et siinä on taas ero, että ostat itselle sen koneen, niin siinä on aina hankinta ja sitten se on sun taseessa sun muuta. Et se vuokraaminen on aika paljon läpinäkyvämpää taas sit asiakkaalle ja sitten sovitaanko se kunnossapitoa sun muuta, huoltoa ja tämmöisiä, mitä siihen kuuluu. Niin. Kyllä, että sille vietiin kuukauteen, mitä se kone maksaa ja muuta, ja se on niin helppo ajatella siinä, että siinä ei periaatteessa meiltä tule kuljettajan palkka, ja no omat kauhat meillä on, mutta ei tule mitään yllätyksiä sen koneen kanssa. Aina pitää saada reippaasti tehtyä ja muuta, niin just ne kaluston rikkoutumisen varat ja muuta, niin helpompi on heiltä pyytää toinen kone tilalle siihen, kun lähtee itse sitten kaivamaan erikseen jostain toista konetta siihen. Helppo ja vaivaton toimintamalli tämä on kyllä minun mielestä ollut.